tuossa se oli, mulla jäi aamulla tuohon vähän niinku kiinni, mutta se lähti kuitenkin vielä heijailemalla tässä. Tässä on semmonen pehmyt kohta tässä. Mulla nyt on tuo kärry siinä pehmeällä. Kokeillaanpa jos pystyttäis pikkusen piettää vauhtia päällä. Minä koitan nyt askarella vielä semmosen viikon viimeisen nopean kuorman teille tästä, mutta tässä on kyllä aineksia vaikka mihin tässä. Täällä senssillä. Tämä ei oo kaukana, että ei ois vuoden paras senssi, että siellä on vaan vähän kosteana paikat tuolla ite pinolla. Minäpä heitän tuon varoituskolmion tuohon, niin jos tänne sattuu joku olla tulos. Minä kävin aamulla täältä kuormaa hakkeen. Se silloin onnistui ainakin tämä homma ja uskoisin, että onnistuu nytkin, mutta ei mikään semmonen itsestäänselvyys ole tämä työmaa. Tuossa olisi vielä yksi tukkiaika tosiaan tälle päivään ja jos me täältä kuorma saadaan, niin sitten on tämän viikon tukit ajettu. Että se olisi hyvä, jos täältä kuorman vielä saatais. Mutta siinä on tosiaan, tämä on tämmönen kuiva kova tie sinne puille asti, mutta siinä kun on mehtäkoneella ajettu sitä tietä pitkin, niin siinä meinaa olla. Se käy perämurikkaa myöten siellä Lervikossa. Siinä yhdessä kohtaa, että siinä joutuu vähän vielä vekslaamaan, siinä pitää kääntää auto ja sitten pitää mennä peräeellä sinne pinolle sitten. Laitetaan kaikki luistoestot pois päältä, niin on kaikki pelissä sitten tuolla, kun ollaan tosipaikan tulleen kiipelissä. Eilettäin käytiin kesärenkaat laittamassa ja tässä on kyllä rouhiat renkaat, että näillä ei kyllä ihan pikkulillinkin jää kiinni. Ja tosiaan tämä kävi Vetterillä huollossa ja tähän saatiin riskimmät telin keventimet nyt, että se ei kuormalla nosta ihan kokonaan teliä ylös, mutta se nappaa kuitenkin semmosen 4-15 tonnia molemmille vetoakseleille ja sinne jää pari tonnia sinne telille enää painoa, eli se on oikeastaan aika hyvää sillä lailla, että se vähän se takateli vielä auttaa tuossa kääntymisessä, mutta kulkee kuitenkin jo ihan eri malliin noilla painatuksilla. Pikkusen saatiin paremmaksi tuota alustaan säätöjä. Täällä ollaan sitten ite pääkallopaikalla ja katsotaanpa miten me saadaan täällä ympäri ensinnäkin tämä auto. Se oli aamulla oli pikkusen pakkasella kun minä kävin täällä, mutta eihän se pikkupakkane enää auta. Että uskoisin, että ei sillä ole sinänsä mitään merkitystä. Että koitetaan vähän ottaa vauhtia, että päästään tonne mulla pitää tuolta peruuttaa tänne ensinnäkin tämä perävaunu ja pitääpä tuo telipuotta alasko. Meinaa mennä kiveen. Tämä on vähän semmoista veivaamista nyt tällä takateliautolla tämmöisessä Lervikossa, että jos nostaa tuon teli ylös, niin sehän kyllä mukavasti kulkee, mutta sitten se ei enää käänny ja sitten joutuu käyttää teliä allalla, että saa vähän ohjailtua ja sitten taas teliä ylös, että se on vähän, tuolla takatelillä joutuu vähän veivailemaan tämmöisessä paikassa. Että nyt se on allalla tuo puimuri, katsotaanpa miten se tuonne lähtee menemään. Tuolla on pikkusen tuo tukkipino sille, että joutuu vähän varomaan tuota
tukkipinoa. Tuossa on muuten kanto. Se oli työkaverilla, se oli vähän... Tuo ei oikein näy selvästi tuo kanto tuosta, mutta... Sillä oli jäänyt kuraläppä tuohon, niin meidän annetaan olla merkkinä tuossa kannon luona, että siinä on... Ei kukaan toinen peruuta vannetta siihen. Ei sillä mitään vanteita eikä renkaita mennyt, mutta... Se on tuossa sammaleen peitossa tuommoinen kanto, niin se on... Se on tuo kuraläppä tuossa ikään kuin merkkinä. Nyt näyttää, että menee aika mukavasti, jos keulallakaan ei lopu ihan vielä tilaa. Nyt meillä taitaa ne haasteet alkaa, kun me tässä otetaan keula tuonne. Tuolla se on pehmein kohta sitten. Katsotaanpa miten se täällä huilaa. Tyhjää se pyörii, mutta liikkuu yllättävän hyvin vielä täällä. Nyt joudutaan käyttää täällä aika pitkällä tämä auto, että päästään sitten perruuttamaan tuonne. Nostetaanpa tasoja ylös, niin ei nuo kolata tuolla karjapuskurilla kovin näitä keskipaltteita täällä. Tuossa se oli, mulla jäi aamulla tuohon vähän niinku kiinni, mutta se lähti kuitenkin vielä heijailemalla tässä. Tässä on semmonen pehmyt kohta tässä. Mulla nyt on tuo kärry siinä pehmeällä. Kokeillaanpa jos pystyttäis pikkusen piettää vauhtia päällä. Siihen se meinas tarkahtaa, mutta justiin tuli tuosta. Oliko meillä tuolla? Ei oo mitään. Nyt pitää jo oikasta. Joo, tuohon se tartahti aamulla, mutta se nytten tuli, kun sai pietettyä vähän vauhtia yllä, niin... Kyllä se on melko liejukkoa. Mä oon kyllä ihmeen hyvin mennee täällä. Minäpä kohta näytän nuota minkälaiset vetoset meillä on tässä nyt. Ne ei oo varmasti mitkään polttoainetaloudellisimmat, mutta kyllä tämä ihmeesti kulkee tämä auto täällä. Siirrytäänpä nyt peilistä perruuttelun puolelle, kun voidaan vähän, ne on ne kuusitokit justiin tuolla aika kaukana, että mulla ottaa aika pitkälle mennä pakilla. Pikku se on niinku mutkaa tässä. Eka tänne päin ja... Kyllä se siitä, kun hissukseen annetaan mennä, niin ehditään reagoida, että saadaan ohjailtua tuota kärryäkin. Kyllähän se melko irstaan näköinen on tuo tie. Tänne on maanantaina tai tiistaina tulossa sitten mursketta. Mutta siinä oli vielä tuo yksi tukki aikaa. Että no se aamulla kuitenkin onnistui täällä se käynti, niin sitä on sen verran kovaa päin, että vielä sitä tuli tänne. Ja kyllä minä uskon, että jos me tuonne päästään kohtuudella tonne pinolle ja nyt se tuo vänkärin puolen mutka vähän meinaa näköjään mulla vähän kääntyy, pitäisikö se tiukemmin kääntyä vielä tuo, sais kääntyä vielä tiukemmin, kun se tuolla kääntyy sitten tuonne vänkärin puolelle tuo. Siitä se vaan murahti liejukosta vielä liikkeelle. Tulee ne nytten testattua nuo keventimet kyllä varmasti, että onko siellä painetta meillä tuolla vetopyörillä. Nyt tässä on konnakko paikka tässä, että se nyt lähtee tuo kärry menemään alamäkeen. Nyt ollaan semmoisen tömpyrän laijalla ja
Laitetaan nyt tönkkilukot päälle ja otetaan vielä pikkusen eteenpäin. Otetaan tuosta tuota pienempää kuusitukkia nytten ja nyt oltais niinku asemissa. Pikkusen jää auton perään tuohon patin päälle, että voi vähän huonosti yltää tukijalat maahan. Tässä on niin naftit nuo. Joo, ei se täällä se on vähän kuivempi tämä paikka, että tästä se pitää sitten eltaista vauhilla tuonne, missä se on enempi pehmeänä sitten tuo. Tarkoitus olisi tehdä sitä nyt kuorma päälle ja ajella sitten tuurinvaiholle. Se saa mennä se vielä yövuorolainen lähtee tuossa. Se ajelee kuituja sitten tuolta eri paikasta. Se saa mennä purkamaan tämän tukkikuorman. Kello alkaa olla jo yli 2 iltapäivällä, niin sitä ei tuosta sahasta tiedä, minä siellä kävin tuossa, niin melkein pari tuntia siellä meni nyttenkin. Että helpommin kun vaihtaa siinä tuuria, niin saatte virkeä mies lähteä sinne istumaan. Tuolla on kuituja ja nuo on vähän sillä lailla vastasella, että tuolta pitää. En ehkä nyt, jos menisin tuosta kuituja hakemaan, niin en ottaisi täyttä kuormaa, että ottaisin vaan nupin ja 1 nipun kärry ja tuolla oli keulimaisella sitten kuitupino kanssa. Sinne täyttelemään sitten. Joo, tuonne motomies tuli taakse oottamaan. Tuossa mahtuisi kyllä tilojen puolesta ohi, mutta kun tässä ei kehtaa nyt tässä liejukossa ruveta yhtään hieromaan ylimääräisiä, niin minä nostelen äkkiä tämän kuorman päälle ja sitten minä en edes sijoa tässä. Minä katsoin, että tästä päästään tuon liejukon yli ja sijoon vasta sitten. Tuossa oli koominen, kävi tällä viikolla huollossa tämä auto ja no ne laittoi nuo riskimmät telinnostimet ohjelmoin, mutta kaikki nuo tutkat katosi tästä autosta. Ei oo mitään noita kaistavahteja eikä noita enää, sitten ajovalot jäi johonkin. Ei saa mistään ajovaloja päälle, että sumuvaloilla pystyy ajamaan yöllä, mutta semmosia ohjelmointipuoleen hommia pitää tehdä tälle autolle uudelleen tuolla Vetterillä. Vielä 1 koura, niin kyllä me sitten lähdetään kokeilemaan.
Tuolla joki virtaa tuossa, melko lähellä menee joki. Nyt sieltä saatiin 2 kettinkiä yhdellä nostolla. Joo. Lähdetäänpä katsomaan, tuleeko tästä vielä talakoot. Minä en ole vielä yövuorolla soittanut liikkeelle. Oltiin me tuossa puhelimessa, niin minä sanoin, että laita eväät valmiiksi, että jos minä täältä pääsen, niin minä soitan tuosta sitten, kun mennyt tuon rapakon yli, se lähtee sitten liikkeelle, niin ei tarvitse turhaa tuolla istua tuolla sahan portilla sitten ootella tuurinvaiholle. Komeat pinothan täällä on tukkia. Katsotaanpa paljon se antaisiko se jopa tuon. Se ei anna nytkö tuo nuppi on kuitenkin, se on 3.4, 3.5 tämä auto, niin 2 tonnia se jättää tuonne häntäakselille tuota painoa. No niin, nyt olisi mukava nostaa tasot ylös, mutta tämä Renault tipottaa 10 vauhissa nuo tasot ajoasentoon, niin se ei auta mitään. Nyt minä pakotan 1 tämän liikkeelle ja tarkoitus on se 3 nykästä silmään tässä, kunhan saadaan. Nyt on 3 ja kovin isompaa vaihetta ei kyllä kannata laittaa, jos tässä tyhjää pyöri. Pitääkö se kuinka paljon löysätä? Onpa tipalla. Oli muuten aika tipalla tuosta tulla, mutta tulihan tuo. Nyt meillä on tarkoitus, että me tänne tulee maanantaina tai tiistaina mursketta, niin täältä kuitenkin ne tukkikuormat saatiin liikkeelle mitä nyt piti ja ei me tänne tulla päätä hakkaamaan seinää tämän enempää, että ajetaan sitten lisää, kun tuohon tulee mursketta. Mihin se meidän motomies? Jäiköhän se kiinni tuonne? Sieltä se tulee. Joo, minäpä ajan tuonne Kolmion luokse sitomaan, niin se saa siinä mennä motomieskin ohi sitten. Oli aika sitkas tulla siitä. Yllätti kyllä, että se niin pitkälle vejätytti siinä, että se aamulla tuli kuitenkin paremmin. Pikkusenko nytten, mutta ja tuo selvästikin oli nyt pitemmälle liejukkoa tuossa. Se aamulla oli lyhempi tuo liejukohta tuossa. Sen verran se pakkanen kuivatti siinä. Minäpä rupean soittaa yövuorolla sen liikenteeseen ja minä lähden sitomaan kuorman tuohon, niin palataanpa asialle.